Mikko Kousa, tervetuloa takaisin Lahteen. Mitkä ovat päällimmäiset ajatukset paluusta Pelikanssiin? No tosi mahtavat on, että hienoa, että tämä suotii tämä mahdollisuus mulle ja saan palata tuttuun seuraan ja meillä on hyvä homma tässä rakenteella, että tosi odottavaisin fiiliksi. No harjoittelit tosiaan kesällä Pelikanssin mukana, niin millainen fiilis silloin jäi joukkueesta ja helpottaako tuo nyt joukkueen vahvuuteen liittymistä, että on jonkun aikaa mennyt tuossa ringissä mukana? No joo, totta kai siinä jo oppi vähän tuntee jätkiä ja näki vähän toimintatapoja, miten valmentajat toimii missäkin tilanteissa. Et sinänsä helppo mennä ja on paljon tuttuja jätkiä ja lahtelaisia on tarpeeksi porukassa, ettei ulkopaikkakuntalaiset pääse sorsimaan meitä. No tosiaan varmasti on vientiä ollut moneen suuntaan ja tarjouksia on tullut vähän sieltä sun täältä, niin mitkä ne tekijät sitten loppujen lopuksi oli, mitkä sai päätymään, että nimenomaan se halu oli tulla Pelikanssia Lahteen? No loppuviimein se oli aika helppo, että mä halusin seuraa, mikä on merkitystä mulle, että kyllä se oli sitten niinku, mä halusin päästä pelaamaan jollekin, että se on Pelikanssi ja se on mun kasvattajaseura, niin se tuntuu hyvältä tähän vaiheeseen. No kuinka tarkasti olet seurannut joukkueen edesottamuksia ja miten uskot oman pelityylisi istuvan tuohon nykyiseen formaattiin? No kyllä mä oon tässä seurannut sitä paljonkin, että hyvä alkukausi, 10 peliä takana ja sarjasijoitus kolmantena. Et kyllä siinä on hyvä meininki tällä hetkellä päällä ja miksei siihen sopisi yksi lisää, että en mä näe siinä uhkakuvaa, että mä liityn mukaan tähän. Päinvastoin, otetaan tämä hyvänä mahdollisuus. No lahtelaisyleisö tietenkin julkistuksen jälkeen odottaa vesi kielellä, että milloin nähdään Mikko Kousa jäällä, niin milloin toi debyyttipeli tullaan näkemään? No kyllähän se, niin markkinointiäijät sanoi, että ei vielä Tampereelle, että otetaan se keskiviikon jukuripeli tähtäimme. Mikä Kousan moukari lähtee sieltä? Juha Sihvonen, Tool Point, olitte mukana pääyhteistyökumppanina tuomassa Mikko Kousaa takaisin Lahteen ja Pelikanssiin. Niin mistä tämmöinen ajatus ja idea oikeastaan syntyi? No se tuli siitä, että me halutaan pelimiehet Lahteen mutta tärkein asia, että me haluttaisiin tänne se poikakotia. Monihan tietää, mitä jääkiekossa tarkoittaa pojalla. Ja se on se idea. Ja meillähän pitää olla joku kohde ja tavoite. Ja jos me halutaan se tavoite, niin me pitää saada oikeita kunnon pelimiehiä Lahteen. Ja Pelikanssissa tällä on hyvä ryhmä. Ja nähtiin yhden vahvan pelaajan roolin niin kuin lisäksi tuossa tulevan, niin se täyttää tämän pienen tyhjön. Niin, tosiaan selkeä Hauiksen näyttö Pelikanssin kumppaneilta ja paikallisilta yrityksiltä, yhteensä 13 yritystä oli mukana tuomassa Mikko Kousaa takaisin Lahteen, niin millä tämä porukka saatiin kerättyä kasaan? No siinä on paljon henkilökohtaisia yhdyssiteitä, liikesuhteita, meidän hyvät yhteistyökumppanit, Lahden Latti- ja Seinäpäällyste, Vemasto, Bloodleader, Sievi Jalkine ja sitten vielä Festuuli oli myötämielisiä lähtejä, oli erittäin tyytyväisiä tähän tilanteeseen, että kun ne näki tämän, että kun tämä tuli nyt eilen juuri ulos julkisesti, niin sieltä tuli valtavasti peukkuja meille, että olemme oikealla asialla.